Moro moro. Sitäpä on tosiaan Mac-perhe kasvanut taas yhdellä. On isoisä Grand Big Mac, hänen lapsensa Big Mac ja nyt on sitten Mac Junior. Se ei ole vielä Big Mac ollenkaan. Kyllä, kyllä. Sehän näyttää Big Maciltä ilman välisämpylää ja toista pihviä. Kuulemma Big Mac soossi löytyy välistä. No niin, 3 euroa maksaa tällainen Mac Juniori. Sepä onkin sitten mielenkiintoista maistaa, että maistuuko tämä jotenkin erilaiselta kuin Big Mac. Vahvasti veikkaisin, että ei maistu. No eipä se erikoisemmin erilaiselta maistukaan kuin Big Mac. Mutta joka tapauksessa siinä on tosiaan salaattia, Big Mac soossia, cheddar-juustoa, suolakurkkuja. Eli ihan perus Big Mac-ainekset. Ei mitään suuria yllätyksiä. Big Mac soossihan on hyvä niin kuin aina ennenkin. Joo, se on aina mielenkiintoinen kysymys, että onko näissä 3 euron pikkupurgereissa sitten järkeä, niin kuin esimerkiksi Elmako Juniorissa. Se on minusta ainakin aika hyvä burgeri kyllä. No, anyway, joo, tämmönen tosiaan 3 euroa. Jokainen voi päätellä, että onko tää nyt sitten sen väärti. Itse sanoisin, että ihan hyvähän tämä on, niin kuin Big Macilta on totuttu odottamaankin, mutta mitään erikoisuuksiahan näissä Mac-perheen tuotteessa ei sitten ole. Mutta sanotaan nyt tälle vaikka, että no, mitähän me sanottais? 4/5. Hinta on ehkä vähän turhan kova tähän kokoon verrattuna. Ja olihan se tietysti lihaisempi 2 pihvillä. Sen takia varmaan normaali Big Mac maistuu paremmalta. Kyllä, näihin tosiaan junioritunnelmiin täältä